Welcome. This light language transmission from myself, Leah. I invite you to be comfortable and close your eyes if you wish. And take a nice, deep, slow breath in. And as you exhale, allow yourself to relax, dropping your shoulders, relaxing your face, your jaw. Let a deep breath in. And exhale, relaxing deeper and letting go of all that no longer serves you, any tension, any worries. Deep slow breath in. Exhale, dropping into your heart chakra. Here, listen to your heartbeat. And allow it to align to the rhythm and beat of the universe. Synthesizing with all that is. And connecting you deeper with your true self, your I Am presence. Feel yourself expanding and being fully present and open to receive. Now bring your awareness to your base chakra and imagining it going down to the core of Mother Earth and receiving all that she has to share with you. Breathe in her love, her energies, and let it fill you up. Fill every cell, every organ. Relax deeper as you take a breath in. And now imagine yourself grounding into the fifth dimensional crystalline grid. And from here, call all your energies back so they may integrate with ease and blessed, and send back all that is not yours, so you can be in your own light, in your own presence. Tere kala maturu husukre malono makuri kala he nasera hella yureka mu paruka kesela mu kerika tere natere kusu yuruku maku hella yure natura he nikruka kesu kuhuma kakatale hisi yira ekra illa enumetyre esu. Yökkela atele eyele lanena yürü ösükü. Ure hilla mahusseka ummakena kasakeri iya heikkatana kusuku a. Se makeru hela kultane metyre eke. Hiru manu lujela kero öma krikera ke sakra umma yile enna krika se hummetro kasa. Nekri luma kenetir kissu ja yhkele enna mättele etteri itty ku sukra pakku umma krittala asa jeli itty ku yk yssä hemmen enna teijä liia yhtekra ulla hemme. Seran näkee ykkäru kakkatteri tilenna su yssykra amuja. Tyrenne tiire esäkö. Kukara umayur eka sitikra ammatyrka ekrinna ku usukuru etiyanana tyyra hemmane kyyka essa huuja hikka kanetteka ekra ullu ysytinanna teera hessa myyra u jeki essa tyyma. Jure elu karutura essa tyymakkaan ukua ikrita siyum.
Makralu hilayu hilana namatara eya hessana karana latira humma mumalana sera uta yure elahi yanekera etta kretula hessatira numama turka sura ennanennu turki isi yua yureku amake lokasatela heir kretta samatere tuna nykma osso turkassa Ienukire etteloi myyty yhsä makore että kraa hessy tyyrinä nulelle terikäsi tykkär ettinikki hyöjärä hällä. Hessä krammattu hyökkär että senna. Hölmä juulakku saa umsit ettäne tiika kura et tyyrkää. Soijär hattyr hessä makko urkettano. Neijärä öttyr yttu kaikassa kura ammyytyr essä ky aakeri kyttyy ki ula hella. Syy määtelä henne kriikko kattö. Soje riiju kriikka tyyrä hessy makka tiila hessy kurukka tuu. Heila nukka hakuroissa kenna määtelä henne si. Jera uujur assa tano emettele niia hyssä kara attu. Kärkettilänä yrkka mussu soosu, hylkka tyyrä essa riikka siu maaila hummaa. Ikura ajatella hyttä kree tyykkassa tyymä kuka. Jeru kenu me kruku sukurke täällä enää teellä hyssykra ajattu näju. Leky yysy jäänä hita. Tekrei lennä sikrellänä mättykä tasso. Sukrukkapa mättyy rannu. Kuula yr essä maketta. Jekänä etta kreitta sattu yöllä hei. Kuule liikkeru kassuuta. Mekri lanna työkkälä hyssä mako hammökru yttu. Jelu näyre hyjäri ja jelä hei katukara mattukru yttyssä. Syrkä anna sitta, tyyry ysyry ykussuutti, mui ila yyre hissä kamatta. Hesala hyna kreilussa hiuhussa, tutra matte saa kukussu, nuru ukussu kamayo, nuru kanaketta kyllä yyso. Jimukru sukru etilane te tytärenna te sire ei julka syyrä umaa. Soma kuri ketila inna kara osoku kouja hessa tyynä matu. Lela nanna tanna se hiku osoku elana siri kitty. Lömäji isi talu una keta aattele ei jana tiira etä tyynä. Kaikki tuu syy iiren, että kyrkä rutaa. On mäkkän atty, tokru össö, hyhkä heppän tiira, ennä tiikka tuossu. Jilä näkora ammatty, aina kattyyssä, nummulu kutto, häkketelän mätte, tukkuma tuukka essu. Teikra annuutole ennä teikra essata. Hessu kru yttu hylmä hessä kreittassa. Ojuru huussumassa sotta. Hellä tälä nähy. Hakkeru suu ukkeritassa. Ure hessä sattara asunassa. Blessings, beloved ones. Thank you. Blessed be.